tänään mä näytän teille, miten mä laitan kepin keppihevoselle. Eli tähän sä tarvitset hevosen pään, kepin, sitten vähän paksumman ompeluneulan, sakset ja mahdollisesti vähän täytevanua. Ja sitten kestävää lankaa. Ensin, jos hepalla on vähän pitempi harja, niin se kannattaa ponnarilla kiinnittää tälleen vähän pois tieltä. Ja sitten meidän täytyy saada tänne tehtyä kolo tänne sisälle täytevanuun. Ja se keppi kannattaa kiinnittää suunnilleen tähän. Ei silleen, että se menee tänne ylös, eikä kannata jättää liian alaskaan, vaan johonkin tänne tai vähän alemmas. Eli ensin kaivetaan kolo. Tää voi olla vähän vaikeeta saada se kolo sinne keskelle, mutta se vähän riippuu, että mitä täytevanua käyttää. Okei, nyt mä oon saanut mun sormet jonnekin tänne asti sinne, joten sitten otetaan keppi ja laitetaan se sinne mun käden kanssa. Ja sitten, koska meidän koko käsi oli siellä sisällä, niin luultavasti täytevanu on mennyt vähän huonosti tässä. Joten sitten kun ollaan aseteltu keppi paikalleen, niin kannattaa vielä sitten täyttää sitä vähän paremmin. Sitten on tärkeää katsoa, että keppi on niin syvällä kuin sen saa menemään, ja se on niin kuin hyvässä kohtaa. Keskellä täältä edestä katsottuna. Ja pyöreässä kepissä ei ole nyt hirveästi mitään väliä, mihin kohtaan sen laittaa. Mutta nämä seminakepit, nämä meidän tällaiset suorakulmaiset, niin nämä pitää olla just oikeassa kohtaa. Nämä on tosi kevyet nämä suorakulmaiset kepit ja ne auttaa pitää sen hepan pään just siinä oikeassa kohtaa keskellä. Että se pää ei lähde pyörimään siinä yhtä helposti kuin pyöreillä kepeillä. Ja tosiaan sitten tähän kangaskaistalen ympärille, niin eka tiiviisti kerätään se tähän käsiin ja sitten pyöritään lankaa ympärille. Mutta nyt ensin katsotaan vähän tätä. Tästä me huomataan toiselta puolelta, että tää on tämmöistä vähän tyhjää, eli tänne tarvii vähän lisää vanua. Muuten kaula näyttää täältä ylhäältä aika hyvältä. Eli täytetään pikkasen lisää vanua. Mulla on nyt tässä aika hankalaa vanua. Tää on tällaisia pikkupalasia. Niitä on vähän hankalampi saada tänne sisälle. Okei, nyt näyttää paremmalta. Eli sitten mä tosiaan kokoon tän tähän näin hyvin. Ja sitten otetaan tää meidän lanka. Eli jätetään tämmönen häntä tätä lankaa tähän meidän käden päälle. Ja sitten aletaan pyöritellä tätä tästä koko hevosen pään ympäri. Ja aina kiristetään oikein hyvin näistä molemmista päistä. Etenkin tässä alussa on tärkeää, että me saadaan se hyvin kiristettyä. Ja tosiaan pyöreillä kepillä tämä on paljon helpompi tehdä, koska siinä ei ole mitään väliä, että missä se keppi on, missä kohtaa. Mutta näillä tämä on vähän haastavampaa saada se just tuohon oikeaan kohtaan. Sitten kun me ollaan monta kertaa pyöritetty tähän alkuun ja kiristetty näistä molemmista päistä hyvin, niin sitten sen pitäisi pysyä tässä jo ihan hyvin paikallaan. Nyt me lähdetään kierittämään tätä lankaa ihan tänne alas asti ja sitten uudestaan tonne ylös. Eli tässä vaiheessa mä yleensä vaan kääntelen tätä päätä tälleen varovasti. Ja sitten aina kiristän täältä tarkkaan. Ja tää häntä täytyy olla tarkkana, että se jää tänne, että se ei tule mukaan. Ja sitten suunnilleen tänne ennen kuin tää kangaspätkä loppuu, niin jätetään se ja lähdetään taas tänne ylöspäin. Ja tätä lankaa voi laittaa niin paljon kuin itse haluaa, että voi laittaa vähän vähemmän. Tai sitten voi laittaa sitä ihan kunnolla iso paksu kerros. Tietenkin mitä enemmän laittaa, niin sitä paremmin se ehkä pysyy. Mutta tärkeintä on kuitenkin, että se on kireällä, niin silleen se pysyy parhaiten. Eli vaikka sitä lankaa laittaa tosi monta kerrosta, mutta jos se ei ole sieltä alusta tarpeeksi kireällä, niin sitten se ei kyllä tule pysymään hyvin. Nyt mä oon taas täällä ylhäällä. Mä voisin tähän jo päättää tän, mutta koska täällä on vähän tämmöisiä tyhjiä koloja, niin mä päätän mennä vielä kerran alas ja ylös uudestaan. Sitten lopuksi mä menen vielä ihan tänne päätyyn ja yritän vielä kiristää sieltä.
Ja nyt sitten voidaan päätellä. Eli leikataan tästä. Ja sitten meillä on nämä 2 häntää, tää loppu ja alku. Niin solmitaan ne tälleen yksinkertaisesti. Näin vaan. Ja solmitaan ne 3 kertaa tiukasti tähän keskenään. Tää voi myös olla aika hankala tehdä, että se pysyy tarpeeksi tiukalla. Eli kannattaa olla huolellinen. Noin 3 kertaa solmin tän tähän. Ja sitten me otetaan tää neula. Laitetaan 1 kerrallaan se tästä langasta neulan silmään. Ja sitten päätellään vielä silleen, että tällä neulalla pujotetaan tää täältä meidän pyörittelemien lankojen läpi. Tälleen mahdollisimman pitkälle. Ja sitten leikataan tästä loppu pois. Ja sitten sama juttu tehdään tälle toiselle pätkälle. Ja leikataan. Sitten kun tänne jää tätä kangaskaistaletta, niin nämä voi varovasti myös leikata pienemmäksi ja siistiä täältä. No niin, nyt keppi on kiinni. Täältä se näyttää. Sitten voidaan ottaa harjasta pois ponnari. Ja tää olisi valmis nyt. Multa on tosiaan paljon kysytty tätä kepin kiinnitysvideota ja nyt joulukalenterin kunniaksi mä päätin sen tehdä. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä teille ja kiitos kun katsoitte videon. Nähdään taas pian. Moikka!